tervetuloa tekemään mun kanssa pilates-treeni, joka soveltuu myöskin aloittelijoille. Aloitetaan treeni kyljelteen maassa. Oleellinen asia jäi ehkä sanomatta tuossa heti, mutta et siis tarvitse tähän treeniin mitään välineitä. Tuu makaamaan valitsemallasi kyljellä, nojaat kämmenellä päähän, taitat polvista jalat koukkuun ja ensimmäinen liike on pelkästään polven avaus ja sulkeminen. Eli avaat päällipolvea ja suljet. Jalkaterät on päällekkäin ja pakaralla nostetaan jalkaa. Tosi hyvä. Ja 3, 2 ja 1. Tehdään pieni muutos. Tehdään 3 pulssausta ylhäällä. Eli 1, 2, 3 ja sulje. 1, 2, 3 ja sulje. 1, 2, 3 ja sulje. Ja jatka tätä. Hyvä. Ja 2 vielä, näin. 1, 2, 3 ja sulje. 1, 2, 3 ja sulje. Ja sitten avaa polvi ja potkaise jalkaa suoraksi ja tuo kantapäät yhteen. Potkaise jalka suoraksi ja tuo kantapäät yhteen. Potku, potku. Ja 3, 2 ja 1 ja sitten yhdistetään kaikki, eli polvet kiinni, avaa, potkaise, kantapäät ja polvet, auki, potku, kiinni, kokonaan, auki, potku, kiinni, kokonaan. Mahtavaa! Jatka tätä, viimeinen liike näin kyljellään. Kolme toistoa. Ja 2. Ja viimeinen. Hyvä. Tullaan sieltä selälleen ja jatketaan lantion nostoilla. Ensimmäinen lantion nosto liike on ihan tavallinen. Lantion nosto ylös ja alas. Ylös ja alas. Hyvä. Ja 3 näitä. 3, 2 ja viimeinen ylös. Lantion nosto jatkuu, mutta 3 pulssauksella ylhäällä. Ylös, ylös, ylös ja alas. Ylös, ylös, ylös ja alas. 3, 2, 1 ja alas. 3, 2, 1 ja alas. 3, 2, 1 ja alas. Tosi hyvä. Ja 3 kertaa tämä liike vielä. 2 on nyt tehtynä ja vielä viimeinen 2, 1 ja alas. Tuon nyt
Jalat maton reunoille ja pikkusen vielä lähemmäs peppua. Nouse varpailleen, kantapäät irti maasta ja lähde nostaa lantion nostoa leveältä nyt. Eli ylös ja alas. Ylös ja alas. Tosi hyvä. Kolme kertaa. 3, 2 ja viimeinen. Tähän tulee muutos. Nosta peppu ylös ja pulssaa 3, 2, 1 ja pidä. 3, 2 ja 1 ja pulssaa 3, 2 ja 1 ja pidä. 3, 2 ja 1 ja pulssaa 3, 2 ja 1 ja pidä. 3, 2 ja 1 ja pulssaa 3, 2 ja 1 ja pidä. 3, 2 ja 1 ja pulssaa 1, 2, 3 ja pidä. 2, 1 ja pulssaa 3, 2 ja 1 ja pidä. 3, 2 ja 1 ja viimeisen kerran pulssaa 2 ja 1 ja pidä. 3, 2 ja 1. Mahtavaa. Saat laskea pylly maahan. Nosta sieltä jalat seuraavaksi suoraksi ylös. Kädet tulee pään taakse. Ja täältä lähdetään kurottamaan kohti varpaita ristikädellä. Ylös rutista. Laske. Toinen puoli. Ja laske. Rutistat niin paljon ylöspäin kun sä pystyt. Nyt. Nyt. Ja vuoro käsi kurottaa. Ja 4, 3, 2 ja 1. Tuo jalat pöytäasentoon ja tehdään pyöräilijä jalat koukussa eli risti, polvi, risti, kyynärpää ja vaihda. Toinen jalka täppää aina maahan. Vaihda, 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 vaihda. Vaan hetken aikaa tätä. Tsemppaa. Tosi hyvä. 6, 5, 4, 3, 2 ja 1. Ja noustaan sieltä istuvaan asentoon. Jalat on koukussa maassa. Ja kädet tulee suoraksi eteen. Täältä pelkästään nojaudut suoralla selällä taaksepäin ja nouset istumaan suoraan. Nojaudut taaksepäin ja nouse istumaan. Nojaudut taaksepäin ja nouse istumaan. Mahtavaa työtä! Neljä, 3, 2, viimeinen vielä ja ylös. Vaihdetaan kylkeä, tehdään alussa tehdyt liikkeet toisella puolella. Ja kun sä pääset makaamaan, polvet on päällekkäin, ne on koukussa ja lähdetään avaamaan päälipolvea ylös ja alas. Ylös ja alas. Tosi hyvä.
3, 2. Tämän jälkeen lisättiin 3 pulssausta seuraavalla avauksella. 3, 2, 1 ja alas. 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 Mahtavaa! 13 on jäljellä. Sen jälkeen tulee potkut. Viimeinen. Ja laske. Avaa polvet ja potkaise. Suoraksi, takaisin. Suoraksi, takaisin. Tosi hyvä. Puoliväli, 6 vielä. 6, 5, 4, 3, 2 ja 1. Hyvä. Sulje polvet ja yhdistä kaikki. Avaa, potku, kantapäät ja kiinni. Avaa, potku, kantapäät ja kiinni. Avaa, potku, kantapäät ja kiinni. Pakarassa polttaa ja niin pitääkin. Mahtavaa! Toistaan jäljellä. Ja viimeinen. Hyvä. Sitten tullaan konttausasentoon. Viimeiset 3 liikettä on selälle suunnattuja. Suorista sieltä oikea jalka taakse. Jos haluat haastaa, voit pitää sen ilmassa tai sitten ihan maassa. Ja suoristat sitten ristikäden eli vasemman käden suoraksi pään yli. Ja sieltä lähdet vaan piirtää puoliympyrää. Käsi tulee vartalon vierelle ja se suoristuu eteen. Käsi tulee vartalon vierelle ja se suoristuu eteen. Tosi hyvä. Jatka näitä. Ja 2. Ja 1. Ja jos et vielä nostanut jalkaa, kokeile viimeiset 6. Ui vasemmalla. Ja pito oikealla jalalla. 3 enää. Näitä tällä puolella. 3. 2. Ja 1. Ja laske käsi sekä jalka. Toisella puolella sama homma. Ekat 6 pidetään jalka maassa tai haastetaan ja uidaan kädellä. Ja 2. Ja 1. Ja lisää viimeistään nyt jalan nosto. 6. 5, 4, 3, 2 ja viimeinen. Super. Laske käsi ja jalka, viimeinen liike. Tullaan mahalleen makaamaan. Kädet ja jalat on pitkinä, kädet vartalon vierellä ja sitten kolmoispulssauksella nostetaan niin kädet kuin jalat ylös. Eli pulssaa 3, 2, 1 ja laske ylös 2, 1 ja laske ylös 2, 1 ja laske ylös 2, 1 ja laske. Jatka tätä.
15 on jäljellä. Viimeiset poltteet lihaksiin 3 kertaa. Ja viimeinen. Ja laske. Tosi hyvä. Tuo sieltä kämmenet vartalon viereen olkapäiden alle. Työnnä itsesi ylös ja istu lapsen asentoon. Polvet yhdessä. Kädet jää pitkiksi eteen. Keinnittele siellä vartaloa ja sitten kävele kädet vasemmalle puolelle. Ihana kylkivenytys. Hengitä syvään. Ja kädet oikealle. Kylkivenytys vasemmalle puolelle. Hyvä. Se treeni oli siinä. Mä toivon, että sä tykkäsit tästä. Muista painaa peukkua, niin minäkin näen sen. Ja tilaa tää kanava, jos et oo sitä vielä aiemmin tehnyt. Mä toivon, että me nähdään pian taas uuden jutun parissa. Moikka!